No niin, morjesta taas. Joo, tänään tässä vähän autoa laitettiin teippejä ja mitä tässä nyt on näkynyt ja muuta, niin ja tossa pihalla käytettiin ja muuta ja niin nestettä rupes vuotamaan sitten tosta termostaatin lähettyviltä ja minä koitin sitä etsiä, mistä se vuotaa ja vähän kiristää lemmaria, mutta onkin. En tiedä näkyykö tossa, mutta tosta on murtunut ihan tuo letku. Ihan tommonen. Minäpäs laita valot päälle, niin katsotaas. Minä luulin, kun minä laitoin näitä letkuja, että nämä olisi hyväkuntoisia letkuja, mutta ei nämä näköjään ollutkaan, mutta hyvä, että se rupesi tässä vuotamaan, että keritään hyvin korjata, minä korjailen sitä vähän tossa ja tossa. Katsotaan, että se ainakaan vuoda sit nestettä, niin olisi ihan jees. Mutta ei mitään, Niin, sitä meinasin sanoa edellisellä videolla. Tai tossa Flektin ohjelmointin videolla ohjelmoin ton Flektin. Ja siinä laitan asetuksen sellainen, että on niinku ykkösnopeus ja kakkosnopeus on niinku yhtä aikaa päällä. Elikkä ei putoa niinku, ykkösnopeus ei putoa pois silloin kun menee kakkosnopeus. Et ne on niinku molemmat nopeudet on päällä yhtä aikaa. Ja tarkoituksella tein sen sellainen, kun se ei haittaa mitään, että siinä on molemmat. Se on vaan sitten, virta ei kule tuolta. Siellä on virta päällä ykkösnopeudella, mutta virta ei kule tuolta vastuksen läpi. Sitten kun siinä on sama jännitetaso kummallakin puolella vastusta, niin se ei niinku haittaa mitään se kytkentä. Että se on sellainen, vaan siinä on ehkä semmonen enemmän, mitä mulle, tai mitä mä ajattelin, että jos se ois sellainen, että se vaihtaa. Ensin on ykkösnopeus, sitten se vaihtaa kakkosnopeudelle. Niin miettikääpäs mitä käy, jos vaikka kakkosnopeuden sulake palaa. No eri sulakkeella. Jos kakkosnopeuden sulake palaa, niin mitä käy? Elikkä ykkösnopeus ei ole päällä. Ja kone on niin kuuma, että se on vaihtanut kakkosnopeudelle. Ja kakkosnopeus ei toimi. Niin sehän tarkoittaa sitä, että flekti ei pyöri ollenkaan. Eikö vaan? Kun se on katkaissut sen ykkösnopeuden pois päältä, koska se luulee, että toi ohjaa laitet kakkosnopeus on päällä. Niin mä kytkin sen nyt, tai laitoin sen asetuksen sellainen, että ne on yhtä aikaa päällä. Eli ykkösnopeus on päällä ja kakkosnopeus on päällä. Niin nyt jos olisi semmoinen tilanne, että olisi kakkosnopeuden sulake palanut, niin meillä on edelleen ykkösnopeudella virta päällä. Eli se pyörii edelleen ykkösnopeudella toi puhallin. Sen takia mä laitoin sen asetuksen sellainen, että ne on yhtä aikaa päällä tässä. Se oli semmonen juttu. Mutta ei mitään, mä rupean nyt rassaamaan vesiletkuhommaa. Mulla on tommonen miljoona laatikko letkuja, mä katsoin, jos mä löydän siitä nyt oikeanlaisen letkupätkän tohon ton pätkän. Ja laita sen siihen kiinni ja takas kasaa ja nesteet kasaa ja sitä rataa. Katsotaanhan miten tää homma onnistuu. No niin. Nyt on jäytysneste letku vaihdettu ja näyttäisi toistaiseksi pitävä. Äsken käytin sen kuumaksi tossa ja ei ainakaan nyt ruvennut tiputtaa nestettä ja näyttää siltä osin ihan hyvältä. Ja muutenkin, ei tässä enää oikeastaan. Mulla puuttuu tuolta listasta noita OK-merkkejä jonkun verran, mutta no noin nimitarrat nyt, katsotaan jos se tulee toi meidän tarrantekijä lomalta. Saadaanko ensi viikon aikana tarrat, jos ei saa, niin keksitään jotain muuta. Tarrat turvalaitteelle, no ne on paikallaan. Pöydäsäätö. Ne on säädetty. Vähekkäpi kumi on tuolla paikallaan.
siinä vielä on pikkasen hienosäätöä ton kanssa, mutta tehdään se ohjapanssari ei ole paikallaan, mutta se laitetaan pyöräsuuntauksen jälkeen. Tankin huohotin on laitettu. Ja no tuolla on se pyöriä suuntaus. Flektiohjelmointi ok, ensiapulaukku ok, kyltit. Nämä on ok. No levikepaloja ei ole laiteltu mitään. Että ne on niinku periaatteessa ok, vaihekeppi on ok. Eli nyt alkaa tämä meidän tehtävälista olla siinä mallissa, että os tuo alustan massaus tehdään sitten tuolla samalla, kun tehdään toi pyöräsuuntaus. Eli ei ruveta mitään massaa sinne vetelee siis sillä tavalla pensselillä, vaan että laitetaan semmoista kiveiskumassaa semmoisiin paikkoihin, mihin kivet hakkaa kaikkein eniten, niin se on niinku ideana, että ei ruveta mättämään kilotolkulla sinne sitä massaa. Että se ei ole niinku suunnitelma. Mutta joo, aika hyvällä mallilla alkaa olla nyt tämä homma. Ja katsotaanhan nyt, että miten tuossa saadaan pyöräkulmat ja muut kohilleen. Ja viikon päästä, vajaa viikko lauantaihin siellä Lievestuorella sitten. Se rallispesiaali, niin siellä ollaan sit ulkoiluttamassa tätä ja katsotaanhan sitten, että miten tää homma tästä etenee. Ei muuta kuin kiitos valtavasti taas seuraamisesta ja palataanhan seuraavalla videolla. Morjes!